Mä oon Jori Kaartinen, kirjallismies. Työskentelen Helsingin kalasatamassa näissä tornitaloissa. Työskentelen työturvallisuuden parissa. Korjaan työturvallisuusvirheitä. Mun työtehtäviin kuuluu työmaan valaistus, kulkuteiden kunnossa pitäminen, kaiteiden korjaus ja aukkojen suojaaminen. Työkaverit ja työmaan läheisyydet, ettei pitkä matka töihin. Frisbee-golfin pelaamisessa ja pyörälenkkeilyssä ja leikkarin pelaamisella. Tämänhetkinen paras tulos on +18 yli baarin.